We all want to love. Not sure I understand. Maailmankomein valokuvaaja. Mä oon se. This role siis I've been given. Mulle esimerkiksi ero olisi nyt pikkasen vaikea juttu, koska mulla on tosi kiire. Miksi mä en käynyt? Haluatko nähdä mun uuteen tatuoihin? Mies haluat mennä. Älä nyt tiedä, että tuu hajaville. Kebabit ja pizzat ja hampurilaiset on sikujen ruokaa! Siis mulle voi tehdä kyllähän sitten mitä vaan. Hei mitä vaan. I'm preparing to leave. I just wanna feel real love, feel the home that I live in. I cannot get enough. Here in Finland too, we love very much.